No niin. Tällätkö minä jyssäytän, niin kyllä lähtöä sääskit. Kyseessähän on kanuuna 7639. Niin. Lähtönopeus 680 metriä sekunnissa. Tämmönen jyssykkäsi tämä on. Joo. Entäpäs täällä sitten? Hirvikoira. Hirvikoira. Nyt lähetti. Apua. Tulee hirvikoira. Älä syö minua. Hirvikoira, hei. Ei se syö, se on ystävä. Niin. Ja tämä tässä on ryssien panssarivaunu. On suomalaisten tekemiä reikkiä. Semmonen se. Tänään me olemme oppineet paljon Suomen historiasta. On aika lähteä marja metsään. Muuten hirvenmetsässä alkaa kohta. Minä joudun vaihtamaan juontajaa. Annan seuraavaksi sitten puheenvuoron lehmälle. Selvä. On se.